Oikein hyvää lauantai-päivää kaikille Heinolan torilla. Mutta nyt, että päästään itse ohjelmaan, niin otetaan Raikuvin Uploadein lavalle Heinolan kaupunginjohtaja Jussi Teittinen. Oikein aurinkoista ja hyvää lauantai-aamupäivää ja kesän avaus tapahtumapäivää teille kaikille. Nyt olisi sitten ehkä aika paljastaa tämä Heili tai Heikki. Ja pyydän tänne lavalle Itä-Hämeen päätoimittajan Jari Niemen ja jo äsken lavalla olleen Jussi Teittisen julkaisemaan tämä Heinolan Heikin tai Heilin valinta. Hyvää huomenta minunkin puolesta kaikille. Meillä oli tuo Heilin tai Heikin valinta yli 20 vuoden tauon jälkeen tässä edessä ja Itä-Hämeen matkailuyhdistyksen kunnioitettu pitkäaikainen jäsen Kalevi Peltola ideoitaan valinnan. Hallitus hyväksyi sen yksimielisesti ja hän on Heinolan Heili, Inna Suoknuuti. Inna saapuu paikalle Riia Lampisen valmistuvassa virka-asussa, jos näin sanotaan. Onnea, Inna. No niin, onnea, Inna. Kiitos paljon. Miltä nyt tuntuu? Pitkän tauon jälkeen Heinolaan on valittu Heinolan Heili, niin sulla on jotain perinteitä, mitä sun pitää kunnioittaa, niin miltä susta nyt tuntuu tällaisen nimityksen saadessasi? No hienoltahan se tietysti tuntuu, että just minä se saan olla, joka tätä perinnettä jatkaa, mutta onhan se tosi jännittävä tehtävä tietenkin. Mitä kaikkea sun tehtäviin nyt sitten kuuluu? Mun tehtävät koostuu lähinnä edustamisessa erilaisissa tilaisuuksissa. Tiedätkö jo etukäteen, että mikä on sun ensimmäinen edustustehtävä tämän torillaolon lisäksi? Se ei kyllä mulla taida ihan vielä olla tiedossa. No, mutta se varmaan selviää sulle tässä vielä. Toivottavasti. Oikein paljon onnea, Inna. Ja annetaan vielä raikuvat aplodit Innalle. Ja kaikki saa varmaan sitten tulla kyselemään Innalta ja onnittelemaan tähän lavan viereen tai tuohon lavan eteen Innaa sitten, kun hän täältä lavalta alas pääsee. Kiitos, Inna. Saat mennä. Ja päästään seuraavaksi sitten kuuntelemaan musiikkiesitystä, jonka meille tulee antamaan Hannu Knuutila. Tässä laulussa on pieni tehtävä myöskin yleisölle. Voitte laskea, kuinka monta heinolalaista tapahtumaa tämä laulu sisältää. Heinolaan kun tulet silloin huomaat, että on tämä virran kaupunki aivan verraton. Kevät, kesä, syksy, talvi, ihan koska vaan, tuota pikaa tupsahdatkin tapahtumaan. Heti voit sä kysellä, missä täällä on ovisen kuuluisan kulttuuritoimiston. Sieltä saat sä neuvoja ja opastustakin, miten kaikkiin tapahtumiin osallistuisit. Rantatuvalla laulujyrängössä soi, joku juoksee puolta maratonia ohoi. Raunioteatterissa prinssi etsii prinsessaa, kaupungissa farsit ne kansaa naurattaa. Pieni kaupunki, mutta iso elämä,
olkoon meidän kaikkien päämääränä. Lisää asukkaita sekä työpaikkoja. Kyllä siitä varmaan nousee uusi Heinola. Kuukausimarkkinoilla voit sä ostella. Kalamarkkinoilta saat kalakeittoa. Iltaisin voit kävellä kaupunkipuistossa. Talvella siellä muotoillaan jääveistoksia. Pieni kaupunki, mutta iso elämä. Olkoon meidän kaikkien päämääränä. Lisää asukkaita sekä työpaikkoja. Kyllä siitä varmaan nousee uusi Heinola. Museoissa näyttelyitä on joka hetki. Suuntaa sinne askeleesi, teepä taideretki. Paras paikka vierailla on Kivalterin talo. Siellä sulle näyttäytyy historian valo. Pieni kaupunki, mutta iso elämä. Olkoon meidän kaikkien päämääränä. Lisää asukkaita sekä työpaikkoja. Kyllä siitä varmaan nousee uusi Heinola. Versovood-hallissa kannustusta riittää. Mestissarjaa pelataan, pelitat kiittää. Motocross-radalta kuuluu kova pauhu. Kilpailijat rata kiertää, jälkeen jää vai sauhu. Pieni kaupunki, mutta iso elämä. Olkoon meidän kaikkien päämääränä. Lisää asukkaita sekä työpaikkoja. Kyllä siitä varmaan nousee uusi Heinola. Heinolassa musiikkia kuulet milloin vaan. Jyrätään ja kuorot laulaa kurkku suoranaan. Torvilla myös soitetaan ja jatsikka jahtaa. Klassistakin musiikkia pääset kuulemaan. Pieni kaupunki, mutta iso elämä. Olkoon meidän kaikkien päämääränä. Lisää asukkaita sekä työpaikkoja. Kyllä siitä varmaan nousee uusi. Onneksi loppu justi. Kiitos. No niin, dramatiikkaa Heinolan torilla juuri kun laulu loppuu, niin silloin tulee pieni äänimerkki. Kiitoksia Hannu. Seuraavana sitten vuorossa on... Otetaan aplodit vaan. Kiitos Hannu. Ja sitten seuraavana vuorossa on suosittuakin suositumpi Heinola Tietovisa. Ja meillä on täällä kolme kapteenia. Kapteenit vois nostaa kädet ylös. Jari Niemi. Raili Hildeen. Harri Kuivalainen. Pikkuhiljaa joukkueet alkavat olemaan valmiina täällä. Kaikki hyvin. Hienoa. Ja tässä vaiheessa nyt tehdään niin, että täällä on joukkue 1, 2 ja 3. No niin, ja nyt lähdetään liikenteeseen. Sieltä kapteeni Jari Niemi voisi esitellä nyt oman joukkueensa. Ketä olet saanut mukaan joukkueeseesi? No niin, tässä on kaikkien tuntemat Timo Erkkilä ja Seppo Hokkanen. Aplodit. Ja sitten joukkue numero 2, Raili Hildeen, esittelepä oma tiimisi. Ja tiimissä on myös kaikkien tuntemat seurakunnan talouspäällikkö Matti Halme, kaupunginvaltuutettu, lääkäritohtori Fuad Fafin, voittajajoukkue. No niin, ennakkosuosikki paineet siis. Olipas vahvasti painettu. Ja sitten vielä kolmas joukkue, Harri Kuivalainen, ketä sinulla on joukkueessasi?
No niin, kun olen itse tämmöinen vähän nuorheinolalainen, niin olen kyllä kerännyt tähän erittäin vahvaa tuntemusta. Eli tässä vieressäni istuu Kalevi Peltola, joka tuntee kyllä Heinolan ja sen kehittämisenkin kuin omat taskunsa. Muista mitään. Ja sitten toisella puolellani on myöskin Heinolan erittäin hyvin tunteva Heli Varto. Loistava joukkue. No niin, joukkueet on esitelty. Mitä yleisö näin niin kuin ensivaikutelma, niin mikä joukkue tulee voittamaan tietokilpailun? Harri joukkue siis voittaa, täältä tuli. Katsotaan miten käy. Mutta lähdetään liikenteeseen. Meillä on 6 kysymystä. Ja ohjeet ovat se, että jokainen joukkue kirjoittaa oman vastauksensa siihen paperille. Näin vältytään siltä sitten, että aletaan toisia peesaamaan. Ja sitten kun annetaan vastausvuoro, niin sitten pääsee ilmoittamaan, näyttämään oman vastauksensa ja kertomaan, mitä on vastannut. Mutta jos kaikki on valmiina, säännöt selvät, lähdetään liikkeelle. Yleisö valmiina. Yleisö valmiina, no niin. Eli kysymys numero 1. Ensimmäinen kysymys. Suurkaupungit Hampuri, Praha, New York, Moskova ja Heinola. Asukasluvut vaihtelevat hieman näiden paikkakuntien kesken, mutta mikä näistä kaupungeista on pinta-alaltaan suurin? Mikä on toiseksi suurin ja mikä on kolmanneksi, neljänneksi ja viidenneksi suurin? Eli kaupungit pinta-alan mukaan suuruusjärjestykseen. Eli Hampuri, Praha, New York, Moskova ja Heinola. Suurimmasta pienimpään. Ja ykkösjoukkueella näyttäisi olevan valmista. Kakkosjoukkueella näyttäisi olevan valmista. Ja kolmosjoukkue laittaa viimeisen vastauksen näin. Kysymys numero 2. Kouluasiat ovat aina ajankohtaisia, koska lapsissa on tulevaisuus. Asettakaa seuraavat Heinolan koulut suuruusjärjestykseen oppilasmäärien mukaan jälleen suurimmasta pienimpään. Kirkonkylä, Jyränkö, Niemelä ja Seminaari. Kysymyksessä siis Heinolan koulut ja oppilasmäärät. Koulut olivat Kirkonkylä, Jyränkö, Niemelä ja Seminaari. Ja lisäpisteen saa joukkue, joka tietää vielä oppilasmäärät. Plus miinus 5 oppilasta. Ja ykkösjoukkue on valmis. Ainakin siltä näyttää. Kakkosjoukkue on valmis. Ja taas odotetaan sitä kolmosjoukkue. Valmis! Hienoa. Siirrytään kysymykseen numero 3. Tähtiniemen sillan avajaiset ovat varmasti monella vielä hyvässä muistissa. Mutta muistavatko joukkueet, millä päivämäärällä tämä tapahtui? Lisäpiste, jos muistaa tai arvaa oikein viikonpäivän. Eli minä päivänä tähtisilta avattiin. Minä päivänä avajaisia vietettiin. Saako ekstrapisteen, jos tietää korkeuden? Ei. Ykkösjoukkue valmis. Kakkosjoukkue valmis ja kolmonen valmis. Kiitos. 4. kysymys. Heinolaan muuttaa uusia asukkaita ja uudisrakentaminen on vilkasta. Tämä näkyy erityisesti Heinolan lintutarhalla, jonne muutti keväällä 4 sateenkaarilurja ja kuukausi sitten pönttöpäivässä nakuteltiin uudisrakennuskohteita linnuille. Paljonko pönttöjä nakuteltiin kävijöiden voimin? Siis kuinka monta uudisrakennuspönttöä nakuteltiin kävijöiden voimin Heinolan lintutarhalla kuukausi sitten? Ykkösjoukkue valmis, kakkonen valmis, kolmonen valmis.
Viides kysymys. Heinola sijaitsee erinomaisten kulkuyhteyksien varrella. Bussilla pääsee esimerkiksi Helsingistä Heinolaan monta kertaa päivässä. Montako loppuun myytyä onnibusvuoroa tarvitaan täyttämään Heinolan kirkon istumapaikat? Kaupunginkirkkoa, kyllä. Ja joukkueet valmiina. Ykkönen valmis, kakkonen valmis, kolmonen valmis. Kuudes ja viimeinen kysymys. Heinola on tunnettu liikuntakaupunki ja kuluneena talvenakin ladut olivat jälleen hyvässä kunnossa ja kovassa käytössä. Talvisin kovaa porua ovat aiheuttaneet ladulla kävelijät. Kuinka monta tätä aihetta käsittelevää näppistä julkaistiin kuluneella hiihtokaudella paikallislehti Itä-Hämeessä? Ja otanta on ajalta 1.10.2016-1.5.2017. Ja joukkueet ovat vastanneet ja kaikkein kuuteen kysymykseen vastaukset on papereilla. Ja minä kysyn vielä kerran kysymyksen ja sen jälkeen, kun kysymys on kysytty, niin nostatte vastaukset ylös. Eli ensimmäinen kysymys kuului: suurkaupungit Hampuri, Praha, New York, Moskova ja Heinola. Asukasluvut vaihtelevat hieman näiden paikkakuntien kesken, mutta mikä näistä kaupungeista on pinta-alaltaan suurin? Ja vastaukset ylös nyt. Meillä oli sihteerinä parhaan käsialan omistava eli lääkäri. Siellä on ykkösjoukkueella Heinola, Moskova, Hampuri, Praha, New York. Kakkosjoukkueella Heinola, Moskova, Hampuri. Kolmosjoukkueella Heinola, Moskova, Praha, New York, Hampuri. Oikea vastaus suurin kaupungeista on Moskova. Toiseksi suurin on Heinola. Kolmanneksi suurin on New York. Neljänneksi suurin on Hampuri. Ja viidenneksi suurin on Praha. Kaikki joukkueet 0 pistettä. Eli ei osunut edes arvauksella yksikään oikein. Ihan niin kuin lotossa. Sitten kakkoskysymys. Kouluasiat ovat aina ajankohtaisia, koska lapsissa on tulevaisuus. Asettakaa seuraavat Heinolan koulut suuruusjärjestykseen oppilasmäärien mukaan suurimmasta pienimpään. Koulut olivat Kirkonkylä, Jyränkö, Niemelä ja Seminaari, ja laput ylös nyt. Ja oikea vastaus: Niemelä, ykkösjoukkueelle piste. Kakkosena on Jyränkö. Sielläkin on Niemelä, joo. Oliko siellä, mikä ykkösjoukkueella on Kirkonkylä, kakkosjoukkueella on Jyränkö, eli sinne piste. Ja sitten kolmosjoukkueella on Niemelä siellä kakkosena. Meni nyt vähän väärinpäin. Kolmanneksi suurin koulu on Seminaari. Ykkösjoukkueelle piste, kakkosjoukkueelle piste. Ja kolmosjoukkue vastannut Kirkonkylä. Ja tässä vaiheessa voin jo kertoa, että kolmosjoukkue ei saanut pisteen pistettä. Mutta viimeiseksi neljänneksi suurin on siis Kirkonkylän koulu. Ja se löytyy sitten kakkosjoukkueelta. Eli jos mä nyt oikein lasken, niin kakkosjoukkue saa niin kuin 4 pistettä tästä. Ykkösjoukkue saa 2 pistettä ja kolmonen ei saa vielä pisteen pistettä. Loppukirin paikka kolmosjoukkueelle. Kolmas kysymys. Tähtiniemen sillan avajaiset ovat varmasti monella vielä hyvässä muistissa, mutta muistavatko joukkueet, millä päivämäärällä tämä tapahtui? Lisäpiste, jos muistaa, arvaa oikein viikonpäivän. Ja vastaukset ylös nyt. Ykkösjoukkue vastannut 18.11.93 ja viikonpäivä on lauantai. Kakkosjoukkue 1993. syyskuun 30. ja lauantai. Ja kolmas joukkue vastannut 10.9.1993 ja keskiviikko. No niin. Voin kertoa jo tässä vaiheessa, että lisäpistettä ei saanut kukaan.
Mutta yksi oikea vastaus täällä on, ja se on ykkösjoukkueella. Avajaisia vietettiin 18. marraskuuta 1993. Ja oikea päivä on torstai. Ja korkeus on 102 metriä. Sillan kansi vai pylooni? Pylooni. 4. kysymys. Heinolaan muuttaa uusia asukkaita ja uudisrakentaminen on vilkasta. Tämä näkyy erityisesti Heinolan lintutarhalla, jonne muutti keväällä 4 sateenkaarilluria. Ja kuukausi sitten pönttöpäivässä nakuteltiin uudisrakennuskohteita linnuille. Paljonko pönttöjä nakuteltiin kävijöiden voimin? Toleranssi oli +/-5 pönttöä. Ja vastaukset ylös nyt. Ykkösjoukkue 437, kakkosjoukkue 150 ja pöntöt ovat vastanneet 78. Ei kun se oli, anteeksi, kolmas joukkue. Oikea vastaus on 230 pönttöä. Valitettavasti ei pisteen pistettä joukkueille. 5. kysymys kuului. Heinola sijaitsee erinomaisten kulkuyhteyksien varrella. Bussilla pääsee esimerkiksi Helsingistä Heinolaan monta kertaa päivässä. Montako loppuun myytyä onnibussivuoroa tarvitaan täyttämään Heinolan kirkon istumapaikat? Ja vastaukset ylös nyt. Ykkösjoukkue 8, kakkosjoukkue 7 ja kolmosjoukkue 5. Laskekaa vaan. Yksi oikea vastaus joukossa on. Ja Matti, minkä takia et tiennyt oikeaa vastausta? Nimittäin 7 on väärin. 8 on väärin, eli kolmosjoukkue avaa pistetilanteen. Oikea vastaus on 5. Ja sitten tähän, ennen kuin Matti sanoo vastaväitteitä, niin käydään läpi nämä tiedot. Eli kirkkoon mahtuu 450 henkeä ja onnibussin 2-kerroksisiin busseihin mahtuu 89 matkustajaa. Ja näistä kun sitten jaetaan ja kerrotaan ja ynnätään yhteen, niin saadaan oikeaksi vastaukseksi 5 bussia. Ja sitten viimeinen kysymys, 6. kysymys. Heinola on tunnettu liikuntakaupunki ja kuluneena talvenakin ladut olivat jälleen hyvässä kunnossa ja kovassa käytössä. Talvisin kovaa porua ovat aiheuttaneet ladulla kävelijät. Kuinka monta tätä aihetta käsittelevää näppistä julkaistiin kuluneella hiihtokaudella paikallislehti Itä-Hämeessä? Otanta oli 1.10.2016-1.5.2017 ja vastaukset näkyviin nyt. Ykkösjoukkue 15, kakkosjoukkue 2 ja kolmosjoukkue 0. Niitä oli yksi ainoa. Eli valitettavasti ei pisteitä tältä kierrokselta. Ja nyt sitten teen nopean yhteenlaskun. Kolmanneksi kilpailussa tuli kolmas joukkue 1 pisteellä. Aplodit. Toiseksi tuli joukkue numero 1 3 pisteellä. Ja voittajajoukkue löytyy siitä keskeltä 4 pisteellä. Ja sitten päästään palkintojen jakoon. Palkinnot tulevat luovuttamaan ensimmäiseen virkatehtäväänsä astuva Heinolan Heili. Ei tiennyt äsken vielä, mihin joutuu. Ja voittajajoukkueelle luovutetaan. Voittajajoukkueelle luovutetaan luonnollisestikin näin vapun jälkeen pullolliset Simaa. Ja lavalla ei mikään suinkaan syttynyt palamaan, vaan juhlistamme tätä historiallista hetkeä savuilla.
Ja sitten otetaan hävinneet joukkueet. Ja... Saako voittajajoukkue sanoa jotain? Voittajajoukkue, olkaa hyvä, saatte sanoa. Mä sanon saman kuin tuolla jääkiekkokisoissa, että kyse on hyvän joukkueen valinnasta ja minä onnistuin siinä, joten kiitoksia vaan joukkueelle. Ja sitten kesää odotellessa hävinneet joukkueet joutuvat tyytymään kirkkaaseen lähdeveteen. Ja vaikka kun nytkin aurinko paistaa, niin ei nestehukka pääse yllättämään. Lähdetään vaikka siitä ykkösjoukkueesta tuolta reunasta liikkeelle. Ja kolmas joukkueelle vielä sieltä palkinnot. Saaks tuo juontaja, saaks hopea joukkue kysyä Heinolan Heililtä tärkeän kysymyksen? Saa kysyä. Ole hyvä, tulepa tänne. Kuka ja milloin valittiin ensimmäinen Heinolan Heili Heinolassa? Minä nyt kyllä häpeäkseni joudun myöntämään, että sen juuri kuulin, mutta nyt en saa tämän paineen alla nimeä mieleen. Mä autan. Hän oli Anne Soppi. Ja mikä vuosiluku, veikkaus? 1980. Oikea vastaus. 80 ja aplodit Heinolan Heilille. Ja en malta olla, silloin laulettiin Heinolan Heilille seuraava laulu. Tukkiniput valuville kymioin pintaan, ne murusia muistojen mieleen toi. Yhtiölle olen kerran tehnyt tällä hintaan, ne vuodet aina helposti muistaa voi. Hei vaan, hei oli Heila Heinolasta, tukkeja virralla uiteltiin. Hei vaan, hei ja se Heila Heinolasta, saa yhä mietteeni menneisiin. Onnea! Eli kiitoksia kaikille joukkueille, kiitoksia, tai siis onnittelut voittajille ja onnittelut myöskin ei-niin-voittajille. Käydä tutustumassa, tuossa saa pikkusen friippiä, mitä sieltä löytyy, ja sitten kotona tutustua vielä paremmin. Ja vielä muistutuksena tämän päivän ohjelmasta. Fillari-pianisti, joka lähtee liikenteeseen soittelemaan aika erikoisen näköisellä kulkupelillä. Mulla on pakko hei tässä vaiheessa kysyä, soitatko sä, mitä sä itse haluat, vai saako sulta toivoa musiikkia? Juu, kyllä saa. Terve vaan kaikille, saa toivoa ja kyllä kaikenlaista tulee. No minkä tyyppistä musiikkia sä soitat? Kaikenlaista, mutta onko se nyt sitten jazzia vai poppia vai mitä? No perus biisit. Mulla on tämmöstä stripe piano musaa, joka on tämmöstä ragtime, tunnetaan vähän paremmin semmonen pianotyyli, mutta mä soitan tämmöstä stripe piano tyylillä, joka on vasen käsi hyppelehtii ja soittaa bassoa ja sointuja, ja mä soitan tuttuja jatsia, rhythm blues lauluja, melodioita. Ja sä lähdet tästä näin kohta kulkemaan tai fillaroimaan tuonne keskustan kaduille, mutta ennen sitä niin anna nyt näyte tässä, vedä joku kipale. Thank you.
naiset ja herrat, Aarno Paakkari. Kiitos, kiitos. Ja hei, hyvää matkaa ja soita hyvin ja menkää muut sitten toivomaan kappaleita Arnolta. Oikein hauskaa päivää kaikille.